Okei, pois itsekeskeisyydestä tarkoittaa sitä, että puhutaan yksilölle ja puhutaan sellaista asiaa ja viestiä, joka kiinnostaa häntä. Se on niinku ehkä semmoinen iso trendi. Katse asiakkaaseen. Just. Joo. Katse asiakkaaseen. Ja pois sieltä, että semmoiset johtoryhmät, missä puhutaan niinku meistä, että hei, me tehdään jotakin, ne on vähän old school, kun pitäisi puhua, että mitä toi asiakas tekee ja miten me voidaan palvella sitä. Ja sitten voisi ehkä miettiä sitä, että kun me mennään pois itsekeskeisyydestä, me mennään pois meistä, me myydään meidän palveluita, bla bla bla, se ei kiinnosta ketään, se on kamalan tylsää, niin ruvetaan puhumaan jostakin asiakkaasta. Mehän aika paljon konsultoidaan yrityksiä, mitä verkkosivuja pitäisi suunnitella. Se on hyvä esimerkki siitä, että ennen vanha 80-20, 80% puhuttiin meistä, 20% saatettiin viitata asiakkaan ehkä haasteisiin tai tuoda keissejä esille. Nyt tänä päivänä se pitäisi olla toisinpäin. Mm, kyllä. Eli 80% katse asiakkaaseen. Just näin. Ja se koko viestintä ja markkinointi pitäisi rakentaa sen asiakkaan niin kuin systeemi. Tämä on niin kuin suuri innovaatio. Hei, otetaan asiakas siihen mukaan. Mutta se on oikeasti jossain paikassa aika suuri. Se on juuri näin. Eli katse kentästä. Mulla muuten pelasin lätkään nuorena, niin kävi semmoinen hauska juttu. Niin kuin ei ollut katse siellä pelissä, vaan oli kiekossa, niin mut torpattiin niin pahasti, että mut meni sääriluun poikki. Musta se on niinku hirveän kuvaavaa, että jos sä niinku mietit omaa ittees, niin he omaa firmaa, niin jos rupeat puhua asiakkaista, niin välttämättä se sääriluu ei sitten meikään poikki. No joo, mut hei, tämmönen.